Moi vaan ja tervetuloa kanavalle. Tää on mun uusi kanava ja tänne pitäisi tulla hyviä videoita. Tai en mä nyt voi sitä tietää tietenkään, että tuleeko tänne vai ei. Koska ei voi tietää etukäteen. Mutta siis voitte toivoa kaikkia, että minkälaisia sarjoja ja elokuvia mä voisin tehdä ja kaikkea tuommoista. Niin mä voin koittaa tehdä ne, jos mä pystyn. Ja musavideoita mä kans teen ja sarjoja ja kaikkea tommosta. Niin tosiaan, tilatkaa tää mun Kultanuoli-kanava. Kultanuoli 1 kanava. Koska no ei siihen ole mitään erityistä syytä. Mutta moikka!